No niin, tervetuloa tähän uuden Putsina podcastin jakson pariin. Tänään tsekataan vähän täältä tämmöisiä mielenkiintoisia asioita. Kuulin, että Ylellä on tullut tämmöinen artikkeli, jossa puhutaan, mikähän se oli, grilliruuat. Mä vilkaisen täältä, mä en muista enää sitä. Okei, elikkä uudet grillisuositukset veisivät makkarat grillistä. Joo. Jep. Joo, kyllä. Elikkä meillä on tullut uusia hienoja suosituksia täältä ravitsemusterapeuteilta. Ja uudet suositukset veisivät makkarat grilleistä tai grillistä, sinun grillistä. Professori ei kuitenkaan olisi näin jyrkkä. Ravitsemussuositukset ovat menossa uusiksi. Uusien suositusten pitäisi olla valmiina vuoden lopulla. Uudet ruokasuositukset ovat viemässä grillimakkarasta grillistä. Jep, no mitäs nyt? Uudet ravitsemussuositukset ovat pyyhkäisemässä grillimakkarat, leikkeleet ja pekonit suomalaisten lautasilta. Ruokavaliossa ei kannattaisi olla mitään lihajalosteita, ei makkaroita eikä leikkeleitä, uutisoi juhannuksen alla Suomen Kuvalehti otsikolla Grillimakkarat hyllyllä. Joo, Suomen Kuvalehti on ihan ensimmäinen, keneltä ei kannata ruveta ottaa terveydentilansa, ruokavalionsa. En tiedä, en ole paljon lukenut, mutta tämän perusteella ei ainakaan niiden suhteen, mutta ei myöskään varmaan melkein minkään muunkaan suhteen. Ainakaan terveytensä suhteen ei kannata ottaa Suomen Kuvalehdeltä minkäännäköisiä vinkkejä vastaan. Uutinen perustui uusiin, tekeillä oleviin ruokasuosituksiin, joissa pyritään välttämään punaista lihaa ja lihajalosteita. Niiden runsaan käytön on todettu lisäävän paksu- ja peräsuolen syövän riskiä. Niin se on havaittu lisäävän näiden riskiä, koska te olette pannunne lisäämään sitä riskiä niissä teidän kyselytutkimuksissa. Ihmisiltä on kysytty, mitä ne on syönyt. Ne on vastannut siihen parhaan rehellisyytensä asteen mukaan ja muistinsa mukaan. Ja sitten te olette viilannut niitä lopputuloksia siihen suuntaan, kun te itse haluatte. Se paksu- ja peräsuolen syövä näiden tutkimusten perusteella voi johtua ihan mistä vaan. Nämä tutkimukset ei ole semmosia, jossa syötäisiin vaan punaista lihaa tai lihajalosteita ja näille ihmisille kehittyy syöpä ja sitten todettaisiin, että okei, no näistä kehittyy syöpä. Ei todellakaan, nämä on kyselytutkimuksia, joita te olette viilannut siihen suuntaan, mihin te olette halunnut. Saadaksenne sen näyttää tältä. Vaikuttaaksenne meidän ruokailutottumuksiin, sit syystä tai toisesta. Sitä voidaan miettiä, että mikä se syy on, mutta se, että voiko näillä kyselytutkimuksilla osoittaa paksu- tai peräsuolen syövän riskiä, niin ei vitussa voi. Miettikää nyt. Suomalaisten ravitsemussuosituksia ollaan rukkaamassa uusiksi pohjoismaisten ruokasuositusten pohjalta kansallisin painotuksin. Me ollaan Apex Predator korkeimmalla siellä tämän ravintoketjun huipulla. Me ollaan syöty miljoonia vuotta punaista lihaa ja siihen liittyvää rasvaa. Me ollaan about metsästetty loppuun puolet näistä punaista lihaa olevista lajeista täältä. Sen takia, koska me ollaan ravintoketjun huipulla ja ollaan päädytty sinne siksi, koska me ollaan syöty sitä punaista lihaa. Meidän aivojen koko on lähtenyt laskuun tänä päivänä sen takia, että me ei syödä Heti kun ruvettiin viljelee, heti ollaan tultu sairaaksi. Heti kun ruvettiin viljelee, ollaan ruvettu sairaammaksi kuin koskaan aikaisemmin. Voit lukea pohjoismaiset suositukset tiivistettynä tämän jutun lopusta. Meinaan kyllä lukea, en meinaa noudattaa mitään näistä, on ihan varma siitä. Työn kimpussa on valtion ravitsemusneuvottelukunta ja uusien suositusten pitäisi olla valmiina vuoden lopulla. Edellisistä ruokasuosituksista on kulunut 10 vuotta. No siinä on
Voisi kulua mielellään seuraavat 50 vuotta, ennen kuin te suosittelette enää yhtään mitään. Noin aikaisemmat ruokasuositukset oli jo aivan perseestä. Ja nyt vielä huonompia suosituksia. Suosituksia laativan neuvottelukunnan varapuheenjohtaja Itä-Suomen yliopiston ravitsemusterapian professori Ursula Schwab ei halua kuitenkaan olla lihansyönnin suhteen liian jyrkkä. Tämä Ursula Schwab, käykää kattoo, se suosii kasviöljyjä, moottoriöljyjä. Se on aivan sekasi ihmisenä. Mä en ymmärrä, miten te kehtaatte puhua näitä juttuja. Sä tiedät professorina aivan varmasti, mitä sä teet. Sä tiedät ihan varmaan. Jos et sä tiedä, niin lopeta. Tee jotain muuta. Rupee kampaajaksi. Tee jotain ihan muuta. Rupee ihan miksikä vaan muuks. Onko niin, että makkaraa ei siis enää saisi syödä? Haluaisin kokonaan päästä eroon näistä. En halua, että kukaan syyllistyy siitä, että kesälomalla grillaa makkaraa. En meinaa syyllistyy. Enkä varsinkaan sen takia, jos sä paheksut. Sä oot ihan sekasin niiden sun juttujen kaa. Se, että nyt 1 tai 2 tai 3 kertaa syö kesällä makkaraa, niin ei ole ihan älyttömän paheellista. Mitäköhän kaikkea te teette semmoista, mikä on vähän enemmän paheellista kuin joku makkarasyönti? Sä esimerkiksi jaat tämmöisiä neuvoja ihmisille, jotka on niiden terveydentilalle haitallisia. Ja mä oon melko varma, että sä tiedät sen itekin. Kasviöljyjä, mietin nytte. Nyt kypsennettyä punaista lihaa on suositeltu syötävän maksimissaan 0,5 kiloa viikossa, mutta jatkossa suositeltu enimmäismäärä laskee 350 grammaa. Me, jotka ollaan miljoonia vuosia syöty punaista lihaa ja siihen liittyvää rasvaa, niin syötäis nyt alle 1 vitun jauhelihapaketti sen takia, että te yritätte syyllistää meitä ja valehdella meille. Punainen liha on selkeästi yhteydessä lisääntyneeseen paksu- ja peräsuolisyöpäriskiin. Ei vitussa ole. Ei ole. Ai, että täällä on kaikki niin kuin luola miehistä lähtien. Pitkän niin kuin yli 2 miljoonan vuoden historiaa niin kuin tuloksena, niin kaikkiko siellä on tippunut vaan näihin peräsuolisyöpiin. Paksusuolen syöpiin. Ne ei syönyt oikeasti juurikaan mitään muuta kuin sitä punaista lihaa ja siihen liittyvää rasvaa. Alle 15% oli kasviksia. Menkää tsekkaamaan noita tutkimuksia, joita on tehty näille jäänteille, ihmisjäänteille, fossiileille. Stable isotooppi tutkimuksiin, menkää tutustumaan niihin. Punainen liha on selkeästi yhteydessä lisääntyneeseen paksu- ja peräsuolisyöpäriskiin. Ja se yhteys on voimakkaampi uusien tutkimustulosten mukaan, koska te olette tehnyt niistä voimakkaampia. Te olette tehnyt niitä tutkimuksia, niitä kyselytutkimuksia ja saaneet ne näyttämään voimakkaammilta. Niin yhteydet, ne on yhteyksiä, ne ei ole riskejä. Yhteyksiä. Se on voinut johtua ihan mistä tahansa muusta. Onko paksu- ja peräsuolisyöpiä jollain muullakin ruokavaliolla kuin liharuokavaliolla? Onko nämä tehty ihmisille, jotka ei syö mitään muuta kuin lihaa? Nämä ei ole tehty. Siellä syödään vaikka mitä ja eletään muutenkin ihan miten sattuu. Myös broilerin syömistä kehotetaan vähentämään. Minkä takia? Terveyssyistä ei kehoteta, terveysnäkökulmasta se on maksimissaan 350 grammaa viikossa, mutta ympäristösyistä vähemmän. No ympäristösyistä sä voit syödä ihan mitä sä haluat, niin paljon kuin sä haluat, mutta älä tuu selittää mistään terveysnäkökulmasta, jos sun tutkimukset on kyselytutkimuksia. Prosessoitua eli enemmän tai vähemmän käsiteltyä ruokaa parjataan helposti, vaikka uusissa suosituksissa prosessoidut lihajalosteet ovat vältettävien listalla, niin prosessointi itsessään ei Schwabin mukaan ole huonoksi terveydelle. Sillä ei ole mitään väliä, mitä Schwabin mielestä on huonoksi yhtään millekään. Niin kauan kuin sä väität, että tämmöiset teolliset kasviöljyt on parempia kuin eläinrasvat, jota me ollaan syöty miljoonia vuosia. Niin kauan kun sä selität noita juttuja, niin millään mitä sä sanot ei ole mitään merkitystä.
varsinkaan terveydentilan suhteen. Mä en tiedä uskoisinko mä, että jos mä kysyisin, että paljon kelloa ja sä vastaisit, mä en tiedä uskoisinko sitäkään. Lopputuote ratkaisee. Jos on runsaasti kovaa rasvaa, suolaa tai sokeria, niin sitten se on ongelma. Mutta on prosessoituja ruokia, joissa ei ole mitään näistä, eli ne ovat ihan ok. Joidenkin ravintoaineiden hyväksikäytettävyyttä prosessointi parantaa. Lisää kasviksia lautaselle. Schwabin mukaan suomalaisilla olisi reippaasti parantamisen varaa kasvisten, marjojen ja hedelmien syömisessä. Miehet syövät niitä keskimäärin reilu 300 grammaa ja naiset vajaa 400 grammaa päivässä. Toi 300 grammaa on 300 grammaa liikaa, mulle ainakin henkilökohtaisesti. Sä, jos haluat syödä niitä, niin syö niitä, mutta mä en syö grammaakaan. Mä en ole 4 vuoteen syönyt, enkä aio syödä. Kenenkään, en Schwabin enkä kenenkään muunkaan suositusten takia. Mehän olemme tottuneet rallatukseen, että puoli kiloa päivässä koskien kasviksia, marjoja ja hedelmiä, niin siitä se vähimmäismäärä on nyt noussut puolesta kilosta 800 grammaa päivässä. 800 grammaa. Eli niin kuin melkein kilo. Mitä kasviksia? Tässä ei sanota. Puolet niistä sisältää antiravinteita, loput sisältää niiden kasvien muita omia torjunta-aineita ja niitä karsinogeenejä. Mitä kasviksia? Kaikki vaan. Ihan sama mitä. Jos joku nyt käyttää hyvin vähän tällä, mä en edes jaksa lukea. Nämä on niin tyhmiä juttuja. Vaan hän todella saa lisää hyötyä. Tää sanoo, minkä perusteella saa lisää hyötyä. Onko sulla joku, mihin sä niinku tai perustat tämän sun väittees? Mitä lisää hyötyä? Minkälaista hyötyä? Mitä on ne hyödyt? Mitä ne tutkimukset on tehty, jolla tähän on päästy tähän lopputulokseen, että siitä on jotain hyötyä, että 400 grammaa ja sä laitat siihen meet yli 8, mihin nämä perustuu? Mä lyön vaikka vittu 4 hunttia vetoa saman tien, niin ei ole olemassa yhtään tutkimusta, jolla voidaan todistaa tällaisia vittu väittämiä. Sä keksit päästä näitä numeroita. Kun oma kesägrilli kuumenee, niin mitä sieltä löytyy? Siellä löytyy vaihtelevasti aina jotain kasvista jossain muodossa. Joskus siellä on kalaa ja joskus siellä on siipikarjaa. Kaverina ruokapöydässä on tosin paljon erilaisia salaatteja. Kuka grillaa kasviksia? Rehellisesti. Kuka grillaa kasviksia? Ja mitä kasviksia? Jotain porkkanoit vai? Maissi on ihan ok grillattava. Täytetyt paprikat on ihan ok. Pekoniin käärityt tämmöset mitkä nää on noin herkkusienet on ihan jees. Mut sanokaa joku niinku hyvä grillattava kasvis ihan oikeesti, miettikää nyt. Uuden pohjoismaisen ravitsemussuosituksen ruokasuositukset tiivistetysti. Vihanneksia, juureksia, hedelmiä ja marjoja monipuolisesti. 500-800 grammaa päivässä. En oo syömässä. Kyllä todellakaan. Mä en oo 4 vuoteen syönyt vihanneksia. Joitain juureksia oon syönyt todella satunnaisesti, mut hyvin vähän. Se on noissa kaikissa about juureksissa, kun käy tuolla ulkona syömässä, niin on noita kasviöljyä. Mä en halua syödä niitä. Ja himas mä en jaksa rupea tekemään mitään juureksia. En oo oikein tehnyt kyllä. En ole 4 vuoteen varmasti tehnyt kertaakaan. Hedelmiä ja marjoja monipuolisesti. Hedelmiä ja marjoja tälleen näin kesällä ja silloin kun niitä olisi muutenkin tuolla luonnossa. Mutta ei mitenkään tule 500-800 grammaa. Ees niinku sesonkina syöty, ei todellakaan. Yhtenäkään päivänä ei varmaan tule. Palkokasvit, herneet, pavut ja linssit ja perunat merkittävänä osana ruokavalioa. Jep.
ja jos haluat tulla sairaammaksi kuin koskaan, niin siinä on hyvä resepti sille. Täysjyvä viljaa vähintään 90 grammaa päivässä. En syö, en todellakaan syö. Sä voit syödä jos haluat, mä en ole kyllä syömässä. Kalaa kestäviä kalakantoja suosien noin 300-450 grammaa viikossa, josta vähintään 200 grammaa rasvaista kalaa. Joo, no kalaa voi syödä sen verran kuin huvittaa, mutta niissäkin on juttui. Raskasmetalleja sun muita ja ne pitää noita lohia ihan mitä sattuu Siellä on kaiken maailman skeidaa niissä lohissa. Terveysnäkökulmasta enintään 350 grammaa punaista lihaa viikossa. Te olette psykoosissa, jos te luulette, että kukaan syö 350 grammaa vaan punaista lihaa viikossa. Varsinkin semmonen, joka syö lihaa muutenkin. Ei toi on alle yksi jauhelijapaketti viikossa. Ympäristön näkökulmasta punaista lihaa tulisi syödä huomattavasti tätä määrää vähemmän. Jos kerran nyt on kyse näistä ravintosuosituksista, niin lopettakaa niillä ilmasto- ja ympäristöasioilla syyllistäminen. Mitä te lyötte tänne, jos tää on ravintosuositus, niin miksi te laitatte näitä syyllistäviä, näitä tämmöisiä tekstejä ihmisille tänne? Jättäkää nää sitten erikseen, sitten tehkää joku helvetin ympäristöpaperi tai ympäristö juttu, mutta älkää laittako näihin sitä. Toi on niin läpinäkyvää tää tällä syyllistäminen. Ei ole typerämpän kuulosta juttua. Lihavalmisteita niin vähän kuin mahdollista. Punaisen lihan vähentämisen ei tulisi johtaa siipikarjan lihankulutuksen lisääntymiseen. Niin eli se pitäisi korvata näillä teidän hienoilla kasviksilla. Kaikkien eläinperäiset tuotteet pitäisi korjata teidän, te yritätte sairastuttaa ihmiset mahdollisimman pahasti vaan. Se on mä en keksi mitään muutakaan syytä, minkä takia näin olisi. Me ollaan aina syöty lajina eläimiä ja pääosin punaista lihaa ja siihen liittyvää rasvaa miljoonia vuosia. Noin 3,5-5 desilitraa rasvattomia ja vähärasvaisia maitovalmisteita päivässä. Juustotyypistä riippuen 10-20 grammaa juustoa vastaa 100 grammaa maitoa. Siis jos pakki kestää, niin syökää niitä maitotuotteita. Ei niitä tarvii laskea tolleen noin. Jos jotain tarvitsisi oikeasti laskea, niin ne on niitä kakkuja, ne on niitä donitseja, ne on niitä jäätelöitä. Ne on niitä, mitä kannattaa ruveta laskea. Ja joidenkin mielestä, ja mä oon yksi niistä kenen mielestä, niin ehkä jopa niitä vihanneksia kannattaa ruveta laskea. Ja siitä näkökulmasta, että söisi niitä mahdollisimman vähän. Siihen lopputulokseen mä oon tullut ainakin mun mahankaan ja mun terveydenkaan ja mun fiilistenkaan. Mä oon tullut siihen lopputulokseen, että mahdollisimman vähän. Mielellään ei yhtään. Maitovalmisteiden kohtuullinen käyttö suositeltavaa riittävän ravintoaineiden saannin varmistamiseksi ja terveyssyistä. Vähintään 25 grammaa kasviöljyjä, esim. Rypsiöljy, niin että sanotte, että oikeasti kasviöljyjä kannattaa ottaa ja vähintään 25 grammaa päivässä. Ihan kun niihin ei tulisi lämmitettä ja kuumentaessa jo siinä niiden tekovaiheessa aldehydejä, myrkyllisiä aldehydejä, ihan kun ne ei hapettuisi, ihan kun ne ei muodostaisi näitä myrkkyjä, ihan kun ne omega-3 rasvahapot ei härskiintyisi jo ennen kuin ne päätyy tonne hyllyyn, ihan kun ne ei sisältäisi linolihappoa niin isoja määriä, että aivot yrittää polttaa niitä hädissään energiaksi, vaikka aivojen ei edes kuuluisi polttaa mitään muuta kuin glukoosia ja ketoaineita.
Ihan kun nämä ei olisi niin myrkyllisiä, että kun sä hommaat itsellesi rasvaa tonne kroppaa näistä myrkyllisistä kasviöljyistä, niin niistä on vaikea päästä eroon. Ihan kun nämä ei olisi niin kuin moottoriöljyjä, mitkä pitäisi heittää suoraan vaan roskiin, ihan kun niissä ei olisi kasvisteroleita, ihan kun niinku nämä ei olisi jo monta kertaa osoitettu. Kattokaa Minnesota Coronary Study vuodelta, olikohan se 65, mä käyn vielä läpi jossain vaiheessa ton tutkimuksen. Se oli tämmöinen tutkimus, jolla yritettiin selvittää. Se oli aika brutaali tutkimus, se tehtiin tuolla vanhainkodeissa ja mielisairaaloissa. Se oli tuplasokkoutettu tutkimus. Satunnaistettu, kontrolloitu tutkimus. Ja siinä yritettiin todistaa tämä Ansel Keysin hieno teoria siitä, että nämä eläinrasvat aiheuttaisi niitä sydänongelmia. Siinä ei onnistuttu. Siinä saatiin selvitettyä. Mä en muista monta tuhatta ihmistä siihen osallistutettiin. Sä et edes saanut valita, osallistutko sä siihen vai et, koska se tehtiin niissä vanhainkodeissa ja mielisairaaloissa Minnesotassa. Ja sillä ei pystytty todistaa sitä, että nämä kasviöljyt jotenkin olisi terveellisempiä kuin nämä eläinrasvat. Vaan itse asiassa, vaikka kolesteroli saatiin laskemaan näiden kasviöljyjen pakkosyötöllä näille ihmisille, niin silti ihmisiä kuoli enemmän kaikista syistä siinä ryhmässä, jotka söi näitä kasviöljyjä. Ja tää haudattiin, muistaakseni, mä en halua valehdella mitään, mutta useaksi vuodeksi ja muistaakseni melkein yli parikymmeneksi vuodeksi nämä haudattiin nämä tutkimukset. Sitä ei ole missään vaiheessa saatu todistettua, että nämä kasviöljyt olisi parempia. Päinvastoin näissä on useita mekanismia, jonka takia nämä on paskempia. Ja nämä kyllä tietää sen, nyt on pakko tietää sen. Pähkinöitä 20-30 grammaa päivässä, myös siemeniä. Näissä siemenissä on yleensä kaikki nämä syaniidit ja kadmiumit ja kaikki paska, millä nämä kasvit haluaa myrkyttää sut sen takia, että nämä siemenet on ihan viimeinen juttu, minkä ne haluaa, että sä pureskelet ja jauhat siellä sun suussa rikki, koska niiden pitäisi olla tuolla maassa auttamassa niitä lisääntymään, niitä kasveja, ne laittaa kaikki myrkyt näihin. Näitä kuuluisi syödä joku muu laji, joka levittää ne tonne luontoon ja auttaa niitä kasveja lisääntyä. Tai sitten ei mikään laji, vaan niiden pitäisi levitä tonne itsekseen, mutta ne ei ole sulle terveellisiä. Mä en voi tietenkään väittää, että mä tietäisin ihan mitä jokainen niin kuin siemenistä sisältää, mutta useat näistä siemenistä, esimerkiksi pellavan siemenet, sisältää ihan täyttä vittu paskaa, kadmiumia ja syaniidia. Joten ei voi sanoa, että siemeniä, niin kuin tolla, että kaikkia siemeniä, toi on ihan niin kuin, nämä on niin mielisairaat juttuja välillä, mitä nämä höpöttää näissä julkaisuissaan. Mutta koita pitää itsestäsi huolta, koska nämä nyt ei tuu tekemään sitä sun puolesta ainakaan. Eli sä joudut ihan itse ottaa selvää, pitää itsestäsi oikeasti ihan itse huolta, vahtii mitä itse teet, älä mene näihin miinoihin, mitä nämä yrittää selittää. Tutkin nämä jutut itse ja ainakin tämän niin kuin vilkaisun perusteella niin nämä uudet pohjoismaiset ravitsemussuositukset, niin 0/5
En kyllä noudata yhtäkään näistä riveistä, en tee mitään, mitä näissä suosituksissa sanotaan. Mua ei syyllistetä millään asioilla eikä mulle mene läpi nämä jutut. Koitetaan pitää itsemme terveenä, läheisiämme ja itteemme varten. Ja jos tykkäsit, paina tykkäystä. Ota kanava tilaukseen ja nähdään ensi kerralla.